Heippa minä tässä, karvainen ystäväni Ruuvi, kävelyttämässä omia karvaisia ystäviäni, koska minä olen iloinen koirien ulkoiluttaja. Koirat tarvitsevat ulkoiluttamista, koska kuten me, nekin tarvitsevat liikuntaa, jotta pysyvät terveinä ja vahvoina. Ja niistä liikunta on yhtä hauskaa, kun se on meistäkin. Niillä on hauskaa! Kuten oli sanomassa, koirat tarvitsevat paljon liikuntaa, ja kuten ihmisetkin, ja minä Ruuvi, autan